Tevä on maapallon keskilämmön laskemisessa tarvittavan mittausaineiston ja sen käsittelyssä tarvittavan tietokonekoodin ylläpito. Juuri niitä Jones on itsepintaisesti kieltäytynyt luovuttamasta ulkopuolisten nähtäväksi. CRUsta vuodetut tiedot paljastavat nyt todennäköisen syyn salailulle. Aineisto koodeineen on täydellistä sekasotkua. Maailmanpolitiikan keskiössä oleva tieteellinen aineisto on jamassa, jossa sen kokoajatkaan eivät enää saa siitä selvää. CRUssa määrättiin äskettäin nuori koodaaja Harry selvittämään kaaosta. Harryn uupuneet kommentit on nyt vuodettu julkisuuteen. No voi vittu tätä. On sunnuntai-ilta ja olen työskennellyt koko viikonlopun. Ja juuri kun luulin saaneeni työn valmiiksi, löysin jälleen uuden ongelman, joka johtuu tietokantamme toivottomasta tilasta. Ei minkäänlaista yhtenäistä aineistoa, vain luettelo ongelmista, joka kasvaa sitä mukaan, kun niitä löydetään lisää. Juuri tästä Harryn kiroamasta tietokannasta on laskettu maapallon keskilämpö, jonka väitetään nousseen 0,7 astetta viime vuosisadan aikana. Tällä nousulla on merkitystä myös tulevaisuuden kannalta. Ilmakehän lämmönnousua ennustavat tietokonemallit testataan ja säädetään CRUn tilastoa vastaan. Jos ne pystyvät jäljittelemään CRUn rakentamaa 1900-luvun lämpökäyrää, niiden väitetään pystyvän ennustamaan ilmastoa jopa vuoteen 2100 asti. Monet tutkijat ovat esittäneet epäilyksiä siitä, onko niin sanottu kaupunkilämpöilmiö otettu riittävästi huomioon CRUn koostamassa maapallon keskilämmössä. No, mä olen kysynyt monta kertaa Phil Jonesilta e-maililla, millä tavalla tämä kaupunkilämpö on otettu huomioon. En ole koskaan saanut vastausta. Kaupunkilämmöllä tarkoitetaan asutuskeskuksissa havaittavaa ympäröivää maaseutua korkeampaa lämpötilaa, joka johtuu muun muassa runsaasta energian käytöstä. Täällä on Bratskin lämpötila käyrä amerikkalaisten mittausten mukaan. Se on ollut hyvin tasainen, kunnes 70-luvulla rakennettiin iso sellutehdas. Ja tässä näkyy tämä sellutehtaan aiheuttama kaupunkilämpö. Se Bratskin lämpötila on noussut erittäin rajusti sellutehtaan takia. Pohjoista Venäjää ja Siperiaa pidetään pahimpana kaupunkilämmön lähteenä. Pitkinä kylminä talvina siellä on käytetty energiaa surutta. Kaupunkien lämpötilat ovat jopa 2 astetta ympäröivän erämaan lukemien yläpuolella. Sitten mennään Jakutskiin, joka on 60-luvun saakka oli tämmöinen vankileiri takapajula, ei mitään teollista toimintaa. Sitten alkoi tämä kehitys, lämpö näkyy aivan selvästi tässä Jakutskin lämpenemisessä. Ilmiö toistuu kaupunki kaupungilta Pohjois-Venäjällä. Mahtavia lätkämailoja viimeisten 50 vuoden ajalta. Mutta kun menemme maaseudun sääasemille, kuva muuttuu toiseksi. Zardjan, lämmin 30-luku, lämmin nykypäivä, välillä kylmää. Dixonin saari Jäämerellä ei merkittävää lämpenemistä, 30-luku paljon lämpimämpi kuin nykyaika. Dudinka, sama ilmiö. Pohjoisin Suomi muistuttaa Siperiaa. Helsingin yliopiston Kilpisjärven tutkimusaseman johtaja professori Antero Järvinen on tutkinut arktista luontoa 40 vuoden ajan. Hänellä on pitkiä mittaussarjoja niin lämmöstä, koivunlehtien puhkeamisesta kuin kirjosieppojen muninnastakin. Niin, nämä eivät kyllä osoita juuri minkäänlaista lämpenemistä, mutta ei kylmenemistä, että se on se ikään kuin status quo, eli entinen tilanne, mikä on vallinnut vuosikymmeniä, niin se vallitsisi edelleenkin. Että jos sieltä haluaa jonkun lyhyemmän pätkän poimia, niin sieltä jokainen löytää sitten omia mieltymyksiään tukevan näkemyksen, mutta jos sen koko havaintosarjan katsoo, niin siellä ei näe mitään dramaattista. Ja sama näyttäisi pätevän huippuvuorille, että mitään isoa ei ole tapahtumassa. Pohjois-Venäjän erämaiden säähavaintoasemat toistavat käyrää, joka on nähtävissä myös Suomen Sodankylässä. Lämmin 30-luku, sitten kylmenevää, 70-luvulta lähtien lämpenevää, mutta ei niin lämpimäksi kuin ennen sotia. Mutta kaupunkilämpö on saastuttanut pahasti Venäjän lämpömittaukset, samoin Kiinan. Miten professori Jones ja CRU ovat ottaneet sen huomioon maailmanlaajuisen lämpötilan laskennassa? Tuskin lainkaan.
Vuodossa paljastui Jonesin viesti, jossa hän kertoo, että heidän ainoa tapansa korjata kaupunkilämpöä on poistaa sen saastuttama sääasema kokonaan koosteesta. CRU on poistanut kaikkiaan 2700 asemasta 38 Pohjois-Amerikasta ja Euroopasta. Muualta ei yhtään. CRUn sääasemaluettelossa on edelleen yli 200 korjaamatonta asemaa Venäjältä, mukana kaikki suuret teollisuuskeskukset. Se tarkoittaa sitä, että se Jonesin globaali käyrä on virheellinen. Se ei kuvaa ilmastoa, se kuvaa jotain muuta. Jopa IPCC on myöntänyt, että viime vuosisadan 0,7 asteen lämmönnoususta huomattava osa johtui luonnollisesta vaihtelusta. Ihmisen osuudeksi siitä voidaan panna ehkä puolet, mutta kaupunkilämmön vuoksi kasvihuonekaasujen syyksi jää ehkä vain muutama asteen 10%. Pelkkien hiilidioksidipäästöjen vaikutus ilmastoon voi olla niin pieni, että se hukkuu mittavirheisiin. Voi olla, että aurinko sittenkin dominoi ilmastonmuutosta, vaikka sen suora lämpösäteily ei riitäkään aiheuttamaan suuria muutoksia. On mielenkiintoista nyt nähdä siis se, että onko aurinkotuuliperäiset ilmastovaikutukset ne kaikkein tärkeimmät. Se oli se suuri yllätys, erittäin suuri yllätys ilmastotieteilijöille, mutta niin voi edelleenkin olla. Jos niin on, niin silloin ilmastonmuutos voisi olla ihan ratkaisevasti aurinkoperäistä. Lopullinen totuus CRUn tietovuodosta tai murrosta saattaa paljastua vasta ensi keväänä, kun Britanniassa käynnistynyt selvitystyö valmistuu. Tietovuotoa tutkii myös Norfolkin poliisipiiri. Selvityksen alla on myös se, onko professori Jones syyllistynyt julkisuuslain rikkomiseen. Jones on hyllyttänyt itsensä tutkimusten ajaksi. Yhdysvalloissa skandaali on aiheuttanut sen, että Penn Staten yliopisto on käynnistänyt tutkinnan maailmankuulun professorinsa Michael Mannin toiminnasta. Skandaalin mittasuhteet saavuttanut Ilmastogate voi loppujen lopuksi edistää ilmastotieteen avoimuutta ja puhdistaa alan rivettynyttä mainetta. No, saa nähdä nyt, mitä tuossa CRUn tutkimuksessa paljastuu ja mitä seurauksia sillä on koko IPCC-paneelin toiminnalla. Niin kuin totesin, niin olisin kovasti sitä mieltä, että IPCC-paneelin asiantuntemusta tulisi laajentaa avaruustutkimuksen asiantuntijoihin. On erittäin oleellista se, että nyt selvitettäisiin todellakin kaikki ne mahdolliset mekanismit, joita aurinko ja avaruus yleensäkin voi vaikuttaa ilmastoon. Tämä varatun ja neutraalin ilmakehän vuorovaikutus on erittäin oleellinen ja sillä voi todellakin, niin kuin sanottu, olla erittäin suuri vaikutus tähän koko ilmastonmuutokseen. Jos jotakin voisin toivoa, niin haluaisin ilmastonmuutoksen toteutuvan, jotta tiede voitaisiin osoittaa oikeaksi, seurauksista riippumatta. Decline.